Anna itsesi asettua kaikessa rauhassa ja tyyntyä tähän hetkeen. Ota muutama syvä rauhallinen hengitys sisään ja ulos. Huomaa kosketuspintoja, miltä jalkapohjat tuntuvat lattiaa vasten. Tuoli tai alusta kehoasi vasten. Tunne alustan tuki ja kannattelu. Huomaa olotilasi, kuin skannaisit kevyesti mieltäsi ja kehoasi ja tunnustelet, minkälainen olotilasi on juuri nyt. Ja kaikki saa olla niin kuin se nyt on. Anna hengityksen tuoda tasapainoa tähän hetkeen. Jos olosi on väsynyt tai unelias, voit painottaa hieman enemmän sisäänhengitystä. Ota muutama ravitseva sisäänhengitys. Viivyttele sen tuntemuksissa. Jos olosi tai mielesi on levoton, tuo huomiota enemmän uloshengitykseen, viivytellen uloshengityksen aistimuksissa. Anna itsellesi lupa hellittää jokaisella uloshengityksellä. Ja nyt anna hengityksesi kulkea omassa luonnollisessa rytmissään. Anna mieleesi nousta jokin iloa tai muuta hyvää tunnetta tuottanut hetki tai asia lähiajoilta. Se voi olla asia, josta olet kiitollinen juuri nyt. Mitkä asiat ovat hyvin? Anna jonkun sellaisen asian nousta mieleesi, joka tuntuu tällä hetkellä merkitykselliseltä. Ehkä olet osannut pitää itsestäsi tai läheisestä huolta. Ehkä jokin ihmissuhde tuo iloa elämääsi ja voit olla siitä kiitollinen. Tuo suhde voi olla myös lemmikki eläimeen. Ja mikä on sellainen aikaansaaminen tällä viikolla, mistä voit olla iloinen? Ehkä sinulla on jokin paikka, joka synnyttää iloa, tuo tyytyväisyyttä. Vaikka paikka luonnossa, järven, meren rannalla, metsässä. Ilo ja hyvän olon tunne voi nousta myös liikkumisen ilosta tai uuden asian oppimisesta. Valitse nyt erityisesti joku asia, joka tuntuu tällä hetkellä sinulle merkitykselliseltä. Suuntaa huomiota siihen, mitä sen myötä näet, kuulet, mitä aistit. Mikä siinä tuottaa iloa tai muuta myönteistä tunnetta? Viivyttele aistimuksissa ja tuntemuksissa. Hengitä ja anna hyvän olon tunteen syventyä. Anna
itsesi vastaanottaa tätä hyvän olon kokemusta. Huomaa uteliaana, missä päin kehoa voit aistia tätä hyvän olon, kiitollisuuden tai ilon tunnetta juuri nyt. Aistit vain tuntemusta. Hengitä tuntemusta kohden. Jos tuntuu hyvältä ja mahdolliselta, anna tunteen laajentua omaan tahtiinsa. Voit ehkä aistia, miten ilo tai kiitollisuus virtaa kehossa. Sydämeen, varpaisiin, sormenpäihin asti. Mitä huomaat? Jos huomio siirtyy toisaalle, tuo sitten lempeästi takaisin iloa tuottavaan asiaan tai mielikuvaan ja tunteeseen sen myötä. Pitele tätä kaikkea lempeästi mielessäsi ja kehossasi. Aisti kehon tuntemuksia. Viivyttele ja nauti kokemuksesta. Ja sitten vähitellen anna tunteen alkaa keventyä, liikkua. Harjoituksen pian päättyessä huomaa vielä, minkälaisia ovat ne asiat, ihmiset tai tilanteet, jotka ravitsevat sinua ja tuovat iloa ja energiaa tällä hetkellä. Onko tässä harjoituksessa jotain sellaista, johon voisit palata tai jota voit palauttaa mieleesi useammin? Miten voisit tehdä sitä? Ja lopuksi, entä jos antaisit itsellesi luvan kuljettaa tässä päivässä ja seuraavissa päivissä mukanasi iloa tuottavia asioita tietoisemmin? Viipyä hyvää tekevissä ihmissuhteissa, asioissa. Millä voit ravita itseäsi? Ota muutama rauhallinen hengitys. Avaa silmäsi. Huomaa omaa oloasi ja kiitä itseäsi tästä pysähdyksestä.